kahteen. Voi olla yli senkin vähän. Se ei ne oikein tiennyt. Toinen sanoi kahteen ja toinen sanoi hänen työkorkeuttaan 3. No jos 1:30 aikaa niin tuli. Jos menet ennen 2 siihen, niin sitten tehdään. Joo. Saavat vähän ruokaa. Saa ruokaa, niin. Ruokahalua. Tuolla on ne trampoliinit. Joo, voisivat kokeilla. Me hakee Laura. Siellä menee. Joku smatri, joku. Pakaa. Siellä ja sitten mä vaihan seurakuntaan. Näin. Ole hyvä. You are so beautiful. Okay, you are so beautiful. Laura, tu quis chegar? Laura, tuli sitten Okei. Voiko ullitselta? Tää jäi mihin. Oliko se tänne mukia? Ne ropu.